niin, hyvää alkuiltaa vaan kaikille OAJin Pirkanmaan jäsenille. Olen täällä aloittamassa alueyhdistyksen hallituksen kokouksessa ja on ilo, että on tänne kutsuttu ja on mukava tervehtiä niitäkin, jotka ei ole paikalla. Ja samalla erityinen ilo ja tunnustus teille. Teette tärkeää työtä. Ja on musta upeeta, että tässä OAJin alueyhdistyksessä on itse asiassa niin kaikki opettajaryhmät mukana. Ja musta on tosi tärkeää, että näin on ja vaihdatte kokemuksia ja näkemyksiä on sitten lastentarhan opettaja, luokanopettaja, ammattikorkeakoulun opettaja. Mä itse tykkään opettaa olla lasten ja nuorten parissa ja onnittelen myöskin siitä, että monet teistä on valinneet semmoisen ammatin työn. Toivon, että jaksatte sitä työtä tehdä, mutta muistatte myöskin pitää huolta itsestänne, omasta terveydestä, mielialasta. Minun saa olla yhteydessä opetusministeriöön. Löytyy koodi. Ollaan yhteydessä. Kiitos.